Tällä viikolla taas on puhuttu rahasta, palkoista ja työstä. Ne, jotka jakso katsoo A2-teemaillan tiistaina tästä aiheesta, ne jaksaa aivan varmasti myös kuunnella nämä muutamat minuutit samasta aiheesta. Tuossa A2-teemaillassa julkistettiin tutkimus, jonka mukaan noin 60 prosenttia suomalaisista uskoo, että jos minimipalkka säädettäisiin laissa, niin se lisäisi työllisyyttä mun pitää sanoa, että mä en kyllä ymmärrä, millä logiikalla näin kävisi. Koska jos minimipalkka olisi enemmän kuin nykyiset TESSin mukaiset palkat pienimmillään, niin silloinhan se vähentäisi työllisyyttä, koska ne työt, jotka eivät ole sen minimipalkan arvoisia sille yrittäjälle tai yritykselle, ne työt silloin jäisivät tekemättä. Eli mun mielestä kuvio on aika yksinkertainen. Kun yrittäjä mietti, että palkkaako hän uuden henkilön töihin, niin hän miettii, että onko tämän henkilön työn arvo ja panos yrityksen kannalta enemmän kuin tämän työntekijän palkka ja muut kustannukset. Mitä korkeammaksi minimipalkka säädettäisiin tai mitä korkeammalle tessin mukaiset minimipalkat säädettäisiin, niin sitä useampi työsuhde jäisi näin ollen syntymättä, koska se työn arvo sen yrityksen kannalta ei nouse niin korkeaksi, että se kannattaisi maksaa yrityksen puolelta. No, tässä A2-illassa puhuttiin myös johdonpalkoista. Ja sitäkään en ymmärrä, että mihin perustuu semmoinen ajatus, että jos johdonpalkat olisi pienempiä, niin niillä rahoilla palkattaisiin sitten lisää työntekijöitä, koska se uusien työntekijöiden palkkaaminenhan riippuu siitä, Onko se yrityksen kannalta järkevää ja kannattavaa, ajatellen sen henkilön työsuoritusta? Sinänsähän näistä johdonpalkoista voidaan tietysti olla montaa mieltä, ja itsekin olen kyllä ollut. Ben, nyt kun sä pääsännyt näistä johtajien palkoista ja kaikista näistä asioista, niin voitaisko me nyt ben, puhua meidän avustajien palkoista? Toisena asiana siellä A2-sillassa sitten puhuttiin perustulosta. No siinä sitten kaikki oli samaa mieltä, Jari Sarasvuosta Li Anderssoni, että perustulohan on mahtava juttu. No totta kai siitä voi olla samaa mieltä, kun perustulo on tämmöinen yleishöttökäsite, johon jokainen sitten projisoi omia unelmiaan ja tavoitteitaan. Jonkun mielestä se poistaa köyhyyden, toisen mielestä se poistaa byrokratia. Kolmannen mielestä se tarkoittaa, että työnteko kannattaa aina. Lee Andersonin mielestä se tarkoittaa sitä, että voi vaatia suurempia palkkoja. Björn Vaarussin mielestä se tarkoittaa sitä, että voi maksaa pienempiä palkkoja. Ja kaikki tämä tapahtuu niin, että se ei lisää kustannuksia ollenkaan. Ei tällaista unelmahöttöä voida käytäntöön viedä. Ei semmoista ole olemassakaan. Mutta sitä nyt sitten kokeillaan ensi tiistaina asian eduskunnassa. Ja mitä kokeillaan? Itse asiassa kokeillaan sitä, että kun meillä on 2000 koehenkilöryhmä jotka saa pitää työttömyyskorvauksen, vaikka ne ottaa töitä vastaan. Ja tätä työttömyyskorvausta sitten kutsutaan perustuloksi. Ja sitten meillä on tavallinen porukka, samankokoinen pitkäaikaistyöttömyjoukko, jolla on normaali työttömyyskorvaus, joka siis poistuu, kun ne ottaa töitä vastaan. Niin tässä nyt itse asiassa kokeillaan sitä, että työllistyykö paremmin tämä porukka, joka saa pitää työttömyyskorvauksen työllistyessään, kuin tämä porukka, joka ei saa pitää. No mä voin nyt jo ihan julkisesti sanoa, että aivan varmasti työllistyy paremmin sellainen henkilö, joka saa pitää työttömyyskorvauksen, kutsutaan sitä perustuloksi tai miksikä tahansa, kuin sellainen henkilö, joka ei saa pitää. Mutta tätä nyt kokeillaan ja tänne kuulemma tulee oikein ulkomaalaisia tutkijoita ihmettelemään ja miettimään, että onpas hieno tämmöinen perustulokokeilu. No ei se ole mikään perustulokokeilu. Minä kutsuisin sitä vaikka pitkäaikaistyöttömien työllistymiskokeiluksi. Kokeillaan vaan ja katsotaan sitten, mitkä on tulokset. Hei! Katri! Tännehän sä tulit. Kyllä ne kansallisten avustajienkin palkat on tosi tärkeitä mulle. Mennään kahville. Mä tarjon kahville.